Tervetuloa. Joulusta on selvitty, ja tällä kertaa katsastelemme NHL-18 pelin toiseksi parasta NRI-tuvevettajaa. Hän on tietysti ainoa, ja oikea sekä hieman soikea hän on vessakoira. Onnea vessakoira, perustelut seuraavat perässä. Vessakoira on oman tiensä kulkija, esitaistelija ja NRI-videoiden ehdoton möreä ääninen kuningas. Videot ovat hyviä, ja turhia streemejä ei tehdä. Vessakoira on. Me odotaan ottaa nyt Erik Karlsson. Ei me kyllä Erik Karlssonia voi missään nimessä pois ottaa. Joudutaanko me luopua nyt sitten? Me joudutaan varmaan Suppanista nyt sitten luopua. Tuo Saifli on kuitenkin niin hyvä, että